Joo, siis Leaderhän on tällä hetkellä aivan mahtava menestystarina. Leader voi paremmin kuin koskaan, se on voimistunut ja vahvistunut ja sillä on todella hyvät työkalut sen oman paikallisen alueen kehittämiseen. Mutta meillä on iso huoli tulevaisuudesta. Komission uudessa rahoituskehysesityksessä ei ole enää Leaderille rahoituksen korvamerkintää, jolloin tämä kaikki jää kotimaisen päätöksenteon varaan. Se, kuinka kattava Leader on ja paljonko se saa rahoitusta. No nyt kannattaa kyllä kertoa siitä, mitä te olette saanut aikaan, mitä siinä teidän Leader-hankkeessa on tehty tai mitä sillä yritystuella on luotu, koska tämä tieto on tosi tärkeää nyt saada päättäjille, ihan sinne oman kunnan luottamushenkilöille. Heillä on omat verkostot, he tuntee myös valtakunnallisia päättäjiä ja tietysti ihan suoraan, jos mahdollista vaan, niin kertoa sinne oman alueen kansanedustajille, että miten upeita työtä te olette tehnyt ja mitä rahoituksella on saatu aikaan. No siis Suomessahan on 53 Leader-ryhmää ja tämä kattaa 99% Suomen pinta-alasta. Ja vaikka tuntuu ehkä siltä, että siellä paikallisesti miten nämä teot on vaikuttavia, mutta miettikääpä, että 53 ryhmää tekee valtavasti töitä siellä alueella, niin yhdessä nämä muodostaa paikallisesta todella valtakunnallisesti vaikuttavaa työtä.